No niin, tervetuloa etäkurssille. Tämän etäkurssin eräs teema on toinen maailmansota ja sen seuraukset. Se, että toinen maailmansota syttyy, johtuu ensimmäisestä maailmansodasta ja siitä, että Saksa hakee revanssia ensimmäisen maailmansodan lopputulokselle. Ensimmäisen maailmansodan jälkeen Saksaa pidettiin syyllisenä sotaan ja Saksaa kohdeltiin varsin ankarasti, kun rauhanehdoista päätettiin. Teidän tehtävänne on tällä kurssilla kirjoittaa essee, jossa pohditte syitä, miksi kansallissosialistit tai fasistit Italiassa nousivat valtaan. Ja tämän tietoiskun tavoitteena on hieman helpottaa tätä teidän kotitehtävänne. Lähtökohta oli siis se, että vuonna 1919 Saksasta tulee tasavalta, niin sanottu Weimarin tasavalta. Tämä oli ensimmäinen kerta Saksan historiassa, kun maa oli demokratia. Demokratia on hankala tapa hallita, se vaatii kansalaiselta paljon ja myös nämä Saksan ensimmäiset vuodet demokratiana olivat varsin hankalia. Vallankaappausyrityksiä oli sekä äärivasemmistossa että oikeistossa. Tämä Weimarin tasavalta ei koskaan ollut suosittu, koska saksalaiset näkivät jopa nälkää ensimmäisen maailmansodan jälkeen. Rauhanehdot olivat varsin tiukat ja erityisesti Ranska piti tiukasti kiinni omista eduistaan. Ranska muun muassa 20-luvun alussa päättää miehittää Saksan teollisuuden ydinalueen, Ruhrin alueen, varmistaakseen sotakorvauksiensa saamisen. Saksan talous joutuu vaikeuksiin. Saksan D-markka menettää täysin arvonsa. Superinflaatio tai jätti-inflaatio käytännössä tuhoaa Saksan talouden. Yhdysvaltojen mukaantulo ja lainottaminen helpottaa tilannetta, mutta tämäkin helpotus jää väliaikaiseksi, sillä 29 myös Yhdysvaltojen taloustilanne on heikko, sillä niin sanottu pörssiromahdus saa aikaan maailmanlaajuisen laman. Taloudellinen vaikeus heijastuu myös ääriliikkeiden kannatukseen. Varsinkin Saksassa kansallissosialistit saavat kiittää talousvaikeuksia siitä, että työväestö ja keskiluokka alkaa kannattamaan fasismia, kansallissosialismia. Nyt te siis haette oppikirjoista syitä siihen, miten kansallissosialistit ja fasistit pääsivät valtaan. Sen jälkeen voisitte miettiä myös sitä, että mitä seurauksia tällä oli ja millaisia nämä valtiot olivat, joissa kansallissosialistit ja fasistit hallinnoivat. Ehkä Hitlerin esimerkki on vielä ehkä hieman parempi kuin tämä Italian esimerkki. Näin, eli tässä ensimmäinen juonto. Kiitos.